Valmistuin puuseppäksi 3 vuotta sitten. Puuseppien työtilanne ei kuitenkaan ole paras mahdollinen, eikä ala tuntunut ihan omalta. 5 vuotta kerkisin puuseppän töitä tekemään ennen töiden loppumista, eikä jatkoa ollut näköpiirissä. Osallistuin Eduron järjestämään uravalmennukseen viime syksynä. Ennen uravalmennusta mulla ei ollut vielä mitään selkeää kuvaa siitä, mihin sitä voisi suunnata. Valmennuksen aikana käytiin sitten tutustumassa ravintolassa ja ne hommat rupesi kiinnostamaan. Tykkään ruoanlaitosta muutenkin, niin miksi sitä voisi tehdä muidenkin iloksi? Olen tällä hetkellä oppisopimuksella Rakkaravintolassa ja suorittanut 2 osaa kokin tutkinnosta. Kokin ammatti on mielenkiintoinen ja myös haastava. Olen saanut osaamista ja kokemusta asiakaspalvelusta, kassatyöstä sekä totta kai ruoanvalmistuksesta. Käteen on jäänyt paljon konkreettistakin, esimerkiksi hygieniapassin muodossa. Kesällä olin työharjoittelussa kahvilassa. Hommat sujui hienosti ja tuli semmoinen varma olo, että ala on mua varten. Eduron valmennus on ollut hyvä juttu mulle. Olen saanut kokeilla mua kiinnostavaa alaa ja ohjaus on ollut tosi henkilökohtaista. Kaikkiin kysymyksiin on kyllä saanut vastauksen. Harvasta jaksaa yksin kotisohvalla perehtyä kaikkiin näihin mahdollisuuksiin, mitä on. Eikä tarvikkaan, kun apua on tarjolla. Pitää vaan tarttua tilaisuuteen, että sillä oma aktiivisuus on tosi tärkeää. Ihan niin kuin salillakin, jos haluaa saada tuloksia aikaan.